Moikka vaan, moi kaikille, mä oon Krisu11 tänään uuden videon parissa ja tänään tosiaan me pelataan sen nimistä peliä kuin The Sims 3. Kyllä. Ja mä voin kertoa pienen taustastori, mitä mä tän nyt sain. Ja tää on siis mun ensimmäinen vanha Sims-peli, oon mä pelannut Sims 4 ihan hirveen paljonkin. Siis mä sain tän kirpputorilta. Kun mä käytin kirppiksellä, niin mä vaan kävelin siellä ja mä vaan löysin tän pelin silleen, aha, siitä oli vaan 2,5 euroa. Ja sit mä sain tähän myös tuon Sunshine Valleyin ja lemmikit lisäosan. Ja luodaan nytten uusi talous. Okei, joo. Mä siis tätä vähän eilen pelasin ja testailin ja sillä, että me nyt tiesin tätä videota kuvatasin edes jotain tästä pelistä. Ja kyllähän mä tiedän Simsistä ihan muutenkin. Ja joo. Ja tää on vaan tosi hidas ottaminen. Onneks mä, että tää on tosi hidas? No joo, mä voin kertoa tästä teille samalla vaikka sen. Et joo. Miten teillä on mennyt tähän mennessä? Animal Crossingin tulee perjantaina uusi päivitys, iso. Minä ehkä kuvan siitä silleen, että minä niinku puhelimen avulla jotenkin teen jotain, kehitän jonkun tavan kuitenkin, et eikä pystyn. Tai sitten mä vaan kuvan suosilla tässä toisen osan. Katsotaan nyt, miten tämä tähän mennessä hetken aikaa menee. Ja siis tää on tosiaan, mikä se oli, tällä DVD-levyllä tai tämmösellä tässä nyt tietokoneessa. Et jos kuuluu jotain täystä ääniä, se on vaan toi levyhomma tai levyhöskä, mikä tuolla on. Mä en olekaan nähnyt ikinä tätä. Mä en olekaan nähnytkään tätä, no. Oon mä siis tän nähnyt, mikä tässä on. Okei. Okay. Tervetuloa pelaamaan The Sims 3 peliä. Aloita napsauttamalla alla olevia painikkeita. Luo talous, valitse talous, muuta talouteen. No ensinnäkin me katsotaan tätä mapsia vähän. Olisiko tämä täällä? Tämä. Se mihin me tehdään talous. Vai toho? Hetkonen, mä en edes tiennyt tästä secretistä. Onks nää talouksia? Ei. Teihän siis toki oo mitään, varmaan mitään secrettei, mut. Tutkitaan nyt katsojen kanssa yhdestä koko mappi läpi. No, muutetaan vaikka tuohon. Tää näyttää hyvältä sitten, kun me ollaan tehty talous. Joo, mä siis en mieluiten ala tekemään ne lemmikkejä, joita mä kustomoin. Kustomointi tässä on aivan hirveen vaikeeta ainakin tähän alkuun. Niinku lemmikkien kustomointi. Saat vaan yhden täplän siihen. Ja se kun mä liitin tehdä meidän koiraa, jos ei vaan hirveesti onnistunut. Pärtyntää. Ai, katsojat. Näettekö, että on vähän tummempana noin kaikki jutut? No laitetaan tän nimeksi vaikka Mäkine. Toi on liian yleinen, mitä mä käytän. Antakaa, kun mä mietin hetken. Mikäs meille katsojille ja kaikille tähän nyt tähän talouteen hyvä? Mikä tuo? Ja etunimi. No keksitään tälle etunimeksi vaikka Krisu. No ei nyt oikeesti. Ei Krisu 11 kanavan. Pekka Rajala. Pekka Rajala. Ole aikuinen. Saaks aikuisille mahdollisesti enemmän? Päivänä töö.
katsoa tätä peiliä tuolla. Siis tää näyttää epäluonnolliselta tämä. Ja tämä kyllä kans. Niin mikä tää... Ei niin, onks tää lihakset? No laitetaan normaali. Ei hapaa, mä inhoon siis itse hapaa. Ja siis te saatte tykätä hapasta, mut mun ei tarvit tykätä. Siis nää on semmoset, mitä mä käytin joka hahmolla. Tai siis joka hahmolla, minkä mä oon luonut tähän mennessä, mä oon käyttänyt näitä. Oisko nää? Tämä niinku ennäs Vampyri. Vampyrillähän oli siinä Simsin uusimmassa versiossa. Mut ehkä nämä. Ehkä tämä olisi hyvä. Onko täällä joku semmonen maalaisjussin puku? Joku se maalaisjussin puku, ku... Miks tää on? Ei, onks tää niin, onks tää armeijassa käytetty semmoista... Ai niin, joo. Niin, mä luulin, et armeijassa kato, ku... Aha, mä en edes tiennyt pohjaa. Mä pystyn tekemään näistä vaikka muraatut hiukset, jos mä haluun. Mut ehkä tää. Okei, joo. Ja täällä partakarvat. Jos sä haluat jotain olla. Sulla on jättipanta niinku joulupukil. No nyt siis niin hurjan iso, mikä joulupukil on. Kyllä kaikki tietää sen. Mitä nää karvat on? Nyt mä kysyn siis. Joo, näit ei oo. Se on nyt se pää. Joo, eikä näitä. Jalkakarvat siulla voi olla. Ellei ne aivan järkyttävät. Joo, ei niitä. Jos nää on joku järkyttävät, mä huu. Miks aina karvat? Ei ole aina ihmisillä noin isot karvat. No ei sit sulla ole yhtään karvoja, sä olet seivannut. Väliä hyvin. Okei, joo. Sit laitetaan tämmönen pet. Mä käytän aina tätä pet-paitaa. Sit mä käytän näitä housuja. Mitä jos me nyt laitetaan vaikka nämä? Tai mitkä nää on? Oho! Hienot housut, joo. Oisin miekin tolleen, kun mä sain housut. Ulkonäkö. Nehän just semmonen kun... Mikä se oli? Maaisjussi. Vihreät silmät oikeesti. Kyllä. Mulla on oikeesti siniset, mutta joo. Isonen. Mä siis yritän tehdä tässä sellaisen, kyllä varmaan kaikki tietää noi maalaistyypit. Joo, kyllä kaikki varmaan tietää maalaistyypit, jos ikinä on kattonut mitään vaikka jotain maalaisohjelmaa tai pelannut jotain maalaispeliä, jotain tyylin joku vaikka Farm Life, en tiedä onko semmoista peliä olemassa. Mut joo. No niin, vihdoinkin tää peli tajuu. Noin, vihdoinkin tää peli tajuu tehdä. Edes niin kuin joskus tällaiset hahmot, jotka mä just haluankin. Kat! Se... Ja sit tämä. Oliko tässä jo itse yllättävän hyvä? Mitä ainakin jo voisin mut hiukset. Niin, näitäkin on tullut. Tää on ollut tässä jo.
tän vittuun pysty muokkaan? Tätähän pystyy muokkaan, niin me voitais laittaa täältä tyyliin. Mä mietin hetken. Mikä tyylin tämä? Ja tämä. Ja tämä. Niin nyt se on tommonen hauska kombo. Mutta toki tää voidaan pistää vielä vähän tämmöseksi tummemmaksi. Joo. Nyt kun ollaan nää hiuspehkot laitettu päähän, tai no niin, hiuspehko. Uima-asu. Yllättävän jees. Urheiluasut. Yllättävän jees. Uniasut, joo, mä tiedän jo minkälaisen uniasun mä teen. Sulla on tällainen lammaspaita siinä. Tämmöset siniset lököt. Ja joku sininen paita siihen, niin se on tommonen kivan näköinen. Ja kenkiä, semmoset sötit. Ja sulla ei oo silmälaseja, kun sä nukut. Se on jo selvää. Eiköhän tää oo tässä. Lisätään vielä yksi ihminen tähän talouteen. Sori, jos tän laatu on vähän huonompi. Mä en sille laadulle voi oikein mitään. Taapero. Kessipäkä. Joo, hienot sanat siinä meillä on kyllä. Tää. Jos jonkun nimi teissä oikeesti on tämä tai tyyliin, niin... Onkohan se muuten Hulda? Joo, kummiski. Mut siis, jos jonkun tämän nimi on tämä, esim. Vaikka nyt esitään täältä, niin vaikka toi Huldamaija tai joku tämä Pekka, niin ei tän tarvi siitä mitään semmoista. Hei, toi on mun nimi, missä sä tiesit sen? Koska en mä tiedä sitä. Mä vaan suosiolla keksin täällä nyt maailman parhaimmat nimiehdotukset. Kummat on pidemmät? Nää, mut sinänsä nää. Otta hiukset, mä oisin halunnut, mut kun... Sitten on tietenkin perin omalta äitiltänsä nämä tummat. Tummat hiukset. Joo, se on perinnyt nämä tummat hiukset äitiltänsä. Mä olisin ikinä tehnyt tässä lasta, eli tää on ihan mun eka kerta, kun mä teen tässä lapsen. Mä en edes tiennyt, että täällä on tää vaihtoehto. Okei. Minä vielä ulkoneen pariin. Kiinnitän ja katsomaan ja katso kameraan. Joo, noin. Sittenhän vielä seuraavasi. Sori, jos katsot, että tässä menee jo vielä aikaa, että mä luo simit. Me tehtiin jo nää. Eiköhän tässä on hyvästi vielä lemmikit. Ja tää nyt on vaan hidasta välillä. Ja kisumisu. Okei, katsotaas. Okei, sitten se on naaras. Mariakissa. No ei sen nimi siis Mariakissa näköjään oo. Sitten ettei joku semmonen Mariakissan nimeksi sopiva. What? Kilpikonna. Okei, ole siinä. Ja koira. Ja hevosen luominen. Mä mietin asiaa, koska rahaa.
On tässä nyt siis se suurin asia, mitä mä mietin. Mä ollaan kuvattu tätä jo 15 minuuttia. Mä en tiedä, pääseekö me tässä vielä Let's Playhin aivan. Tehdään nyt ainakin nämä hahmot tähän ja... Tehdään vaikka tämmönen... Melikan... Kimo-koira. Hyvän tää koira on yllättävän hyvä. Sitten luodaan vielä heppa. Joo, siis tää on nyt siis viimeinen, mikä me luodaan hevosia. Me luodaan kaikkia mahdollisia lemmikkejä yksi. Ja mä en siis tässä nyt mietti yhtään nimi sukupuoli, vaan mä vaan katson, mikä sieltä tulee. Okei, ulos. Muoto. No muoto mähän. Mennään vaikka näihin. Tää on aika basic. Noin. Sitten. Joo, eiköhän tää on hyvä. Sit varusteista. Hei, te tykkäsitte. Tällä videolla siis tosiaan mietin vaan nämä simit ensi videolla, joka todennäköisesti tulee tänään. Niin mie aloitan Let's Playn ja teen talon. Hei, ja sori jos mulla similluunnissa meni aikaa, mulla menee aina similluunnissa aika. Ja toivottavasti tykkäsitte. Mä yritän tän Sims Let's Playn. Sims 3 nyt herättää henkiin, kun Sims 4 en tosiaankaan saanut henkiin herätettyä, joten... Joo, tietysti tykkäsitte, jos tältä erää, morjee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